Opetusvideo, tiliote-vaiheittain, osuuspankki, OP. Sisään kirjautuminen tietokoneella. Paina kirjaudu sisään painiketta ruudun oikeassa yläkulmassa. Sisään kirjautuminen puhelimen nettiselaimella. Paina 3 viivan kuvaketta ruudun oikeassa yläkulmassa. Valitse avautuvasta valikosta kirjaudu sisään. Riippumatta siitä, käytkö tietokoneen vai puhelimen nettiselainta, osuuspankki pyytää seuraavaksi tunnistautumista. Valitse tunnistustapa. Mobiiliavain, tunnistautuminen älypuhelimen OP-mobiili-sovelluksella. Avainlukulista, tunnistautuminen paperisella avainlukulistalla. Kirjoita käyttäjätunnuksesi. Paina jatka ja suorita tunnistautuminen valitsemallasi tavalla. Valitse kohta rahat. Valitse avautuvasta valikosta kohta tiliote. Kohdassa 1 valitse oikea tili, jos hallinnoit useampia tilejä. Kohdassa 2 voit valikoida itse tiliotteelle haluamasi aikavälin. Kohdassa 3 voit valita suoraan tiliotteita menneiltä kuukausilta. Valitsemasi tiliote avautuu uudelle välilehdelle. Tallenna tiliote tietokoneen kovalevylle painamalla oikeassa yläkulmassa sijaitsevaa tallenna kuvaketta. Muista lopuksi kirjautua ulos verkkopankista.